Pallon takana Suomen kaikki aikojen jalkapalloilija Jari Litmanen. Ja kova on trafikki maalille ja sinne menee! Yes! Suomi siirtyy 2-1 johtoon! Suomi siirtyy 2-1 johtoon! Sanoit Miksu, että se maali tulee jossain vaiheessa. Tuleehan se! Näytti jo aivan kaamealta. Oli aivan epätoivon vallassa. Hieno pallo. Paatelainen aivan kylmän rauhallisena. Loistava pallo Litiltä. Hyvä pallo. Siihen mennään väliin. Se on Forssell. Sefki pelaa maalivahtia hyvin siinä. Pitää paikkansa. Tässä nähdään. Sami hyppää pallon Forsellin olkapäähän. Sefki hyppää pääpalloon. Seriffi Sefki. Kyllä. Oliko pallo maaliviivan yli ennen kuin Sefki koski siihen? En tiedä sitä, mutta sillä ei ole merkitystä. Suomi ottaa 2-1. Aivan loistava. Miten olet, Miksu, on rauhallinen? Tää oli käsikirjoituksessa. Ja siinä riemu valloilleen. Mitä, Miksu, sanot kollegasi, eli toisen valmentajan manageri Roy Hodgsonin vaihdosta? Erittäin hyvä vaihto. Siinä